Vieressäni Vesa Vasara, tänään jäi luu käteen, tiukka taistelu ja loppujen lopuksi 1-2 päättyi ottelu. Millainen se oli päävalmentajan näkövinkkelistä? No saatiin niin sanotusti avaimet käteen, mutta ei pystytty tällä kertaa sitä ottaa tai sitä lukkoa avaamaan niin sanotusti. Kyllähän siinä tietenkin jo ennalta niin oikeutu tekee paljon muutoksia kokoonpanoon ja sitä kautta saatiin tasoitettua vähän laatueroja. Mutta sitten kumminkin pystyttiin antaa aika helppo maali tai turha maali mun mielestä ekalla puolella. Ja siinä hetkessä ei oltu oikein hereillä ja muutenkin ekalla puolella oli vähän nähtävissä, että ei olla ihan joukkueena tekemässä ihan koko ajan niin kuin parhaimmillamme. Erinäköisistä hetkistä sen huomasi. Sinällä oltiin pelissä kumminkin koko ajan mukana, että siitä ei ollut kiinni, mutta tämmöinen joukkuetoiminnot ei ollut ihan tapissa. Sitten päästiin hienosti tutitasoihin ja sitten kumminkin, että annetaan vajaalla vielä helppo maali HJK:lle. Niin, ja tällaisilla maaleilla, mitä HJK teki tai mitä me päästettiin ja missä hetkissä ja muuta, niin sitten me ei niin kuin ansaita vaan voittaa. Meidän pitää olla. Jos me halutaan täällä mitaleista taistella, niin meidän pitää kyllä näissä hetkissä olla vaan näitä kovia jengejä vastaan, niin sitten vaan laadukkaampi ja yhtenäisempi, enemmän joukkoa. Onko mitä asiaa, missä Honka tänään onnistui? No totta kai, tehtiin hieno maali ja luotiin muutama muu hyvä maalipaikka ja puolustettiin pääasiassa HJK pois maalipaikoilta. Ja ei siinä mitään, tasainen peli. Sitten vaan vastustaja saa punaisen ja muutenkin, niin siinä oli tällä kertaa ne ekstra mahdollisuudet kaataa ja nyt meidän pitää sitten siirtää se sinne seuraavaan derbyyn, että me saadaan se päänahka sieltä. Tuskin silloin saadaan näin paljon eteen, mutta silloin pitää olla vaan itse valmiin. Kiitoksia paljon, Vesku, ja tsemppiä jatkoa. Kiitos.